Olen Lassi Halminen, kangasalalainen kilpa-ajaja. Kansainvälinen läpimurtoni tapahtui 14-vuotiaana vuonna 2010. Tähän mennessä takana on yli 50 kilpailua eri puolilla Eurooppaa. Kasvaminen kangasalla on tarjonnut hyvät ja joustavat puitteet sekä ympäristön kehittyä. Oman menestystarinan ja brändin rakentaminen on tiimityötä yhteistyöverkostojen kanssa. Se on pitkäjänteinen prosessi. Yrittäjyys tiukassa kilpailutilanteessa on itsestäänselvä asia. Kotiseudun yritystarinat kertovat omaa kieltään. Menestys perustuu oman organisaation valmistautumiseen, hyvään kilpailustrategiaan, kokonaisuuden hahmottamiseen ja olennaisten asioiden tunnistamiseen kilpailutilanteessa. Nopea reagointikyky ja oikea-aikaiset toimenpiteet tuottavat tuloksia yhdessä pitkäjänteisen työn kanssa. Matkalla ensimmäisenä maalisuoralle liputettavaksi tarvitaan myös ripaus onnea. Ratkaisutilanteessa on ratin takana kuitenkin aina yksin. Ratkaisuista se oman brändin arvo syntyy.